Ja mä oon sitä paitsi lopettanut dokaamisen. Jaa. No mut sehän on upeeta. Ja aivan ihana asia. Eli se on taas niitä sun uuden vuoden lupauksia, se lopettamispäätös vai? Ei kun nyt loppu juominen, sana Olli Suomi. Kun löytyi kassista melkein 3 kiloa hassista. Mistä helvetin kasseista sä puhut? Niin, tai kenen? Kenen kasseista? Mähän on ihan hulluna kuule kavereiden kasseja. Joo, se on huomattu kyllä. Varsinkin just tollasii riippureppuihin. Samoin kuin kiliseviin kulkusiin ja nappanahka pussukoihin. Niin. Kun mulle kelpaa kyllä ihan kaikki. Joo, kyllä. Kummassa lahkeissa teillä on muuten tapana pitää sitä letkunpätkää? Mitäs? Vai oliko se totta, mitä tää Ola sanoi, että Ola pitää sitä yleensä Olalla? Keskity sä nyt vaan siihen ajamiseen ja pidä ne kädet ratissa. Kerrotaan nyt kaikille Koe-eläinpuisto-ohjelman kuuntelijoille, että tässä taitetaan taivalta tai ollaan niin sanotusti tien päällä. Jo lähes legendaarisella rockmobiililla, joka lienee niitä peruja sieltä rockradion ajoilta, kun pojat olivat vielä nuoria ja tytöt kauniita, vai miten se Harmanjukka taas kerran, niin pirun taitavasti osasi ne sanansa siinä juhlapuheessaan joulun alla asettaa ja asetella. Minun nimeni on Gösta Sundqvist ja yhdessä isännöitsijä Kulli Olli Granströmin ja tämän keittiömestari ja ravintoloitsija Repe Hiltusen kanssa matkaamme tällä hetkellä kohti Pyykön niemeä. Vai pitäisikö sanoa kohti Pyykön nientä? Joka tapauksessa tässä uuden vuoden ensimmäisessä erikoislähetyksessä on kunniavieraana tai oikeammin kai illan isäntänä itse kolmijalkajakkara Halonen alias Pyykönniemen puimakone ja Nakanon nokikana Antero Antsa Halonen. Mutta Repeillä oli jotain tähdellistä tai tärkeää sanottavaa tästä seuraavasta toivelevystä, jota on toivonut nimimerkki Mensu Hensu Imatran suunnalta. Joo, ja se toivo just samainen menkkahekka, että soitettaisiin tässä lähetyksessä tämä kappale En ole gei, mitä mä kyllä edelleenkin epäilen. No joka tapauksessa sä voisit siirtää ne sun hassiskassis hevon vittuun siitä etupenkiltä, niin vaadataan istua. Ota nyt hyvä mies, välillä vaikka jotain voi leipää, kun sä oot nälkäisenä kuin perseeseen ammuttu karhu. Vai niin. Et sikäli pikkasen niinku ihmetyttää se sun uuden vuoden lupauksessa. Mikä saatana lupaus? Vai vittuuliks se vaan ihan niinku lämpimikseen se laposka? No Tarjalla on Tarjan huumoritaju, et ei siitä nyt sen enempää, mutta en mä mitään laihdutuslupauksia ole erehtynyt tekemään, että sikäli kyllä vois vaikka jonkun smörgarin stikkaa munnariin. Siis minkä? Smörgari. Siis mä nyt kuulen ihan mitä sattuu. Aja sinä vaan elä. No just juteltiin Hamusesta tän yhden Lehtisen Greivin kanssa. No Greivi oli Hamus. Niin se sanoi jotain ja mä kuulin tai luulin, että se pyysi mua joraamaan. Lehtisen Greivi. Kun sehän päissä oikein petoparketilla. Tai kans ihan kivasti. Vaikkei mä nyt yleensä oon pitänyt niin vanhoista kavereista. Vaikka se naamas Tom Jonesin näköinen nykyisin onkin. Lehtisen Raikka. Nyt varsinkin, kun sillä on hiuksissa se pehmennys. No sitä se tais sanoa Oskukiikon jalkansa sahassa, et hilivili voo ja halipat suinaa. No sellaista sanoo Osku. Jok se kerkes suhonelle, että mä livohkaa, kun niillä on männikas vielä kesken sen kivaa kipalettää. Pienet sammakat, nelystikkäitä on. Semmosta harrastelee täällä kaverit. Ei, mut katohan vittu kuka siellä pussikylästä kömpäseen pihalla, kun sehän on ite isomahanen irvileukka. Kummasta sä nyt puhut, Ollista vai minusta? No mitä Jösteeni? Jösteeni? Juu, vai mikä vitu Jörpe siellä nyt on nimeltäis? Jörpe. Mut tuo kettee tai kändyy sanotaan. Päivää! No päivää vaan, no, tai terve mieheen, sillä juu. Nyt tässä kätelläänkin yhtä aikamme elävistä legendoista, juu, kun Pyykönniemen pyhällä maalla keskellä pihaa seisoo aina yhtä ylväsryhtisenä. Ei sen enempää eikä vähempää kuin kultamitalihiihtäjä, Sapporon sankari ja Grenoblen granaatti, hiihtomestari ja moninkertainen olympiavoittaja Antero Antsa Halonen. Joo, no joo. Jotakin sellaistahan he vähittivät. No kyllä, vähintäänkin. Latuleikes, niin kuin aina olevinnaan kova kiire kotti, siihen se vie siihen aikaan minun ootteli itteensä panemaan tää Mällyonita, kun
Nyt kiipit sinne äitsä tykö lähtee, vaikka mie tänäkin aamuun siinä kyökipöydällä lutkahutin venemää. Tai... Mitä että? Juuli vahuti liemin uijaa sin sävelakkunaa, kun siellähän se lähtee se lätinä ja litinä, niin loppuu se kitinä. Niin kun se sanoo, tai yks Masa tai Matti siellä kesälahelta. Tuttu mies, joo. Juu, mikä minun käppäli tuo kyliin kulettelemasko. Silloin vielä tuli tänä terseli alla, kun... Mie tykkää, et siin pitää olla tyyli, et mie juu, ostasin itsellekin kyllä ranskalaisen auto, et se pitää olla Toyota tai sitten Mondeo. Kyllä, kyllä. Joo, mut nää on nyt tulias viina. Mitä, mitä? Juu. Mulla on omat prekut piilas tuon penkin alla. Mitä helvettiä? Kun Johan tästä tulikin taas sitä nenäpalkasuviikkoa vietettyä. Että eiköhän me lämmitetä vaikka sauna ja no, sipasta tästä niin kuin alkajaisiksi tätä algerialaista ammoniakkia. Beduini-brändiä. tässä aika ovella maku. No epäilemättä, mutta nyt viet vittuun ne viinakassit, kun arakaan suorassa lähetyksessä ei ruveta ryyppäämään. Ei jumalauta, että pitää olla sit pikkusielu. Ei ole siitä kysymys. Ja täysin huumoritajuton tyyppi. Tiedät sä Sundqvistin? Niin. Ilo-ilman ilolienta on silkkaa silmän luvetta, sanoo vanha ja viisas saaristolaissanonta. Jaha. Tai niin ainaskin sano vanha ja viisas Svantesetä kerran. Ja hän oli iloinen ihminen, vaikka oli varmasti syytä suruunkin. No ihan taku. Ei, kun kerrankin kilahti perkele koko kaljalasti 1000 pillun päreiksi liukkalla rantakalliolla. Mut Svante totes pää ja polvet paketis vaan tyyneesti, että the show must go on. Kun sillä oli aluesairaalas onneksi yksi tuttu kirurgi, joka... kirjoitti niitä pirtureseptejä vähän joka vaivaa. Niinku esimerkiksi väsymykseen, kaamos, masennukseen ja hillittömään vitutukseen, kun sairaala-apteekki ei ollutkaan aattona auki. No kyllähän miekin sit lientaan lipitelle vai? Ihan varma. Minulla on se lempiharrastus onkin tää paneminen. Joo. Et sitä kun saa oikein niinku olan takkaa tuikkasta ja roikkasta, niin avot. No niin. Siihen ei oo sit Anitaa tai Kanulkaa sit mitään lisäämistä, kun hääkin niin tykkää sit jynksyttämisestä. Et siellä kun käytiin Matin luo kesälahel tai piivahettiin siellä Ruohonlahjakin Alppimajas niinku niit leiripaikkoi kattelemas, kun mie vein itte niin timmiin ja timanttiin kuntoon, et ne jää nakanos norjalaisetkin seisomaan siinä 50 ja vitoselko heinäseipäät, kun miehiinhän vaikka aika naistenkin matkat, jos vaan huolivat niin mukaan. Kyllä huolivat, pyytävät mukaan. Siihen ei usko kukkaa, että se olisi Halosen Antsa heittänyt hiihtohalaisen narikkaan. Ei perkele. Paitti silloisia Alppimajasta, missä mie munasin lain. Kertosi kaikille näille lehtimiehille, että mitä mie on aatea tehdä. Niin. Kun muut tekee mitä hyvä osaa ja mietee mitä mie taho. Joo. Niin kun nyt tähänkin Pyykköniemen pihaan, kun ruvettiin rakentamaan tätä Disneylandia. Joo, tämmönen oikein. Joo. Mahtava työmaa. Niin tähän Kurre Kopikohan tulee sitten tää Akuanka ja veljepoikia ja Punavyökki Huvila ja Anita muuttaa asumaan äitensä kanssa tohon Hakomäkkeen, mihinkä me rakennetaan se Iineksen ilotalo. No, semmoista. Tuolla kun tulee se lava, niin siellä on vittu joka ilta livenä joku bändi rämppäämässä jotakin jötäpoppia, kun se lupastaa yksi lietteetero, että hää kun saa hihansa käärittyä ja pääsee hommiin käsiksi, niin. Täällä on kaikki kovat nimet keikalla, niin kuin tää Alla Pukachova ja Oni Jämmä ja sitten tää Mone Talkin, kun se tykkää Anu sit melkein yhtä paljon kuin Mulunkusta. Modern Talkingista. No justiinsa juu, ihan jetsulle, niin kuin se sanoo Littu, se Matti taka Masa. No mä ehdin odotella ja ajatella, että onks ne pojat mut kokonaan unohtanut. Sinä oot täällä jo saunomassa. Mut ei sentää, kun Ola antoi mulle edestä ja takaa. Mitä helvettiä. Ja sit vielä sivultakin sivalteli vastalla. Joo. Vai onks tää nyt se vihta? Tai siis tämän mä tiedän, mikä tää on, mutta se mikä sulla nyt siinä toisessa kädessä. Niin siis tää saunavihta. Niin, mut kun ne edelliset kiviät kiven kovaa. Ja kuule kivi kovana kehtas väittää, että tää on täällä päin nimeltään vasta.
Sauna vasta. Vai kyllähän mä repe reppana riippu reppu rakas hyvin tiedä, et rakkaalla lapsella tai kivalla kaverilla on monta nimeä. Niin kuin nyt mullakin. Kun just lemmiskelyn lomas listattiin kuule yhden Markus Munamankelikas niit mun lempinimiä. Niitä oli paljon varmasti. Ja Make laski, että niitä oli yli 900. No, niin. Sen siitä. Vaikka välillä se tietysti sekos laskuissa, kun mä vatkasin sitä vemputtimesta ja vaadin, että tätä on saatava lisää. No, me istutaankin sitten hiihtomestari ja latuluutnantin kanssa tänne alalauteelle, että teillä on kerran noinkin vaan kahdestaan siellä ylhäällä. Ja paskan marjattu, jössi tänne ylös vaan, jos jaksat Peistus kerran pikkasen. Kiivetä. Kyllä, minä jaksan. Ja Repe, lopettaa sen läppimisen, tai se istut kohtua kiukaalla pörkkäällä. Puhan lupaat vaan. Kyllä me tänne mahutaan, mutta täällä nyt häpi siihen. Voitaisit poikaporukassa pikkasen vaikka veritellä. Eli tää tekee Namia ja Nanna tää Lambada-liike. Hyi helvetti, älä mitä me ollaan kanssa äsken jo kaksistaan kokeiltiin. Älä hei. Eli jos mä laitan jalat taas sun ympärille ja siirretään pikkasen tota kurista ja käärmettä. Ai. Eli nyt kun saatais vielä munaa tai siis musaa, niin mä näyttäisin teillekin tää jumppaliike. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ollaan kanssa ongitaan, toisiaan me tongitaan. Höpsyn, töpsyn, palle, ralle, raa. Oho. Lopetan! Entä sitten se mestarimiehen ja mitalitoivon tämänhetkinen kunto noin kilpailuja ajatellen? Naganoon on aika enää kuukauden päivät ja ne näytöt ovat tältä talvelta vielä melko vaatimattomat ja vähäiset. Monissa lehdissä ja muissakin yhteyksissä ollaankin oltu hyvin huolestuneita hiihtokuninkaan nykykunnosta, kun maestro on määrätietoisesti karttanut kaikkia kilpalatuja. Ja itsekin myönsit, että se hiihtotuubissa huolimattomasti huitaistu Kesälahden kolmonen on ainoa kunnon kisa tänä talvena, ja siinäkään se sijoitus, eli 115, ei nyt päätä huimannut, mutta ainakin ilmeistä päätellen Pyykönniemen pajatsolla on vielä jokin valttikortti takataskussaan, vai kuinka? No juu. Joko tässä uskaltaa koko Suomen hiihtoa seuraavalle kansalle kertoa niistä kisasuunnitelmista jotain konkreettista, ainakin ilmemestarin kasvoilla on määrätietoinen ja sanoisinko vakava. Joo, mut katso missä Repe sormi on. Mikä? Ja vielä aika syvällä. Hyi helvetti, hei hei. Telkkarista töllöttimes näytti, että sä vielä niinku jarruttelit siinä viimeisessä karteessa, kun tultiin hiihtostadionille. Ylivoimaisena. No jooko. Se singahti simaa keppi sieltä hiihtohaalareiden etuhalkiosta siihen suksien väliin. Lauta noit sun juttuja. Niin sitten kompuroitiin ja koitettiin kolmella jalalla kävelemällä köykkiä siinä maaliin saakka, kun tiedätkin vaikka se Slovenian Slujakov ja Ruotti Rodio on ollut sellaista vauhtia, että miekin ne loppumetri loikin juoksemaan. Kyllä juoksemaan. Vaikka niissä on vitunmoiset möykyt oikein paakkulunta pohjissa. Eli nimenomaan voiteluun voi hyväkin hiihtosuoritus isoissa kisoissa hyytyä tai mennä niin sanotusti vituiksi. Joo. Kuten nähtiin viime talvena Tokion kympillä, vaikka voitto otettiinkin väkisin. Ei, mutta meillä ei ollut mitään voiteita. Kun voitolla on niin väliä se tötterö. Niin. Oikein kunnon takatuuppari. Et siinä ei ole sen ihmeellisimmistä asioista kyse. Niin kuin mysteereistä tai myyteistä. Kun joillakin vaan se rupareikä rallaa. Eli tässä kun saunan kuistilla vähän vilvoitellaan ja moninkertaisen olympiavoittajan ja kultamitalihiihtäjä Antero Antsa Halosen rakkaan Pyykönniemen maisemia ihaillaan, niin kerro nyt kuuntelijoillekin jotain näistä valtavista rakennusprojekteista täällä Latuketun kotikololla, kun tää on koko piha kohta myllerretty ylös alaisin. Miika, mehän saadaan sitten 17 kilometrin liikkuva ylämäki tehtyä, kun siihen hetään sitten se ahma miesti ja vielä ylämäkkeen se koko 400 kilometriä. Siinä pitää Jumala olla pitovuhteet kohdallaan. No kyllä, perkele. Tai niin kuin se sanoo Niemisten Make, että se onkin sit oikee tahma miesti. Tahma miesti, niin. Joo, yhtään ei saa lipsua ne limalauat. Niin sä jo tuolla saunan puolella kerroitkin, että tänne ollaan todellakin rakentamassa
erityisesti ylämäkihiihtoharjoittelun soveltuvaa kokonaan koneellistettua rinnettä. Joo. Tämän rinteen jyrkkyyttä voidaan tarvittaessa säädellä jopa lähes pystysuoraan asentoon asti, eli siinä jölkötellään jo jalat aika pahasti hapolla vai kuin? Joo, kyllä. Rinne on sellaisessa 80-90 asteen kulmassa. No, siinä rupeaa 50-60 kummasti kangistelemaan, kun siinä ei saa suksia sellaiseen asentoon käännettyä. Se onko niissä ikämieshiihois hyvin sukkelaa sivakoi tää Söörnäisten senioritalon suurlupaus Raimo Lehtinen, niin se ei raikkakaan saanut siinä ylämäis itsestään mitään irti. Vaikka sillä on vahvat jalat, kun verrytelles paini parkkipaikalla poikakaverinsa kanssa. Ja se sanoi vielä tää Kalu tai mikä se on nimeltä, että se on raikku kuin Retu Kivinen, että olisiko hän sit vaikka se Vilma. No se on saippua suussa, aika vaikea huudella mitään rivoa. No on varmasti, mutta ei tukehdu sen. Ei, mutta saadaan edes hetki hiljaisuutta, kun se hiplaaja alkoi käydä mun hermoin. Onhan repe tietysti aika rasittava pahemmin. Tuskin kukaan nyt todesta ottaa niitä se hiltuisen höpinä. Ei sitä tiedä, haaveita. Kun mitä lienee haaveita. Kun mulle se sanoi, että hän mielellään hipelöisi vaikka kielellään, mutta se pöyti satusetä. Hihihko, maistu tää mäntysuopakin ihan sun munakarvoille. Ai mun vai? Nyt jumalauta lopeta sen lämpöttämisen, jota mä tuikkaan tän seuraavaksi sanonko mennä. Taitaa taas jäädä kummiskin vaan pelkät lupaa. Lopettakaa nyt, hei se höpöttää. Niin kuin nyt yleensäkin ne sun juttus. Lopeta. Vai joks sä kerroit pojille siitä myskituoksusesta saunasaippuasta? Mitä sä nyt? Mikä teki meidät molemmat niin villeiksi, et hyvä kun housuissa pysyt. Mikä se sellainen saippua? Ai, vaikkei vei housuja ollut ees jalassa. Kuka hullu nyt saunassa viittis housut jalassa hikoilla? En tiedä, heittäkää nyt löylyä, käykää höpöntä. Mut mä toista kippasen vaikka tota Moonlight Shadow tervatuoksua tonne kiukaalle. Niin katsotaan mitä tapahtuu. Se oli äsken just semmonen kipa. Aina äsken yks mievissä möykky, eli make tuli ihan hulluks tästä hajusta. No voi jumalauta. Et se otti sellaisen valtavan paksu ja kyhmysen kynttilä ja sillä sitten. Älä nyt kuvia ota, hei, lopeta. No hei, pane kamera pois. Vielä jos vähän puhutaan siitä ylämäkiharjoittelusta tai sen merkityksestä esimerkiksi Naganossa, kun niistä kirkkaimmista mitaleista taistellaan oikein todenteolla, niin minkälainen käsitys on Kälkärin kyykäärmeillä tällaisen harjoittelun vaikutuksesta varsinaiseen kilpasuoritukseen? No, mitä siinä voi vittu muuta kuin täysin tujauttaako? Pää soppii niinko vaivasil ja vanhuksil niinko Kreivi Lehtisel ja niil muil Helsingin hamppareil, ko tää käyt kuntoonsa kohentelemas ja kavereitensa kuksimas. Ei. Et siellä jos Naganos nahka hiertää, ko lenkkii kiertää, niin siitä ei tulko sanomista. Tää pitää joka hise panna mieleen. Mikä? Joo, mutta ei siit 17 kilometriä tuu, jos toi raka kiertää tätä Pyykönniemen pihaa. Kyllä siitä taitaa kuule tulla. Kyllä siitä tulee, kun se on vittu niin jyrkkä. Et joka askel pitää poikkasta niinku parin metrin päähän. Niin, jos pystyy niin pitkälle heittämään jalkaa. Vai tosiaan sajas siinä ei oo senteistä kyse. Kahdesta korkeinta. Se on 100 metriä sama kuin vitosen lenkki. Ja tää rata on pituudeltaan 365 metriä. Joo. Eli kyllä siitä ansan laskutavan mukaan taitaa se 17 kilometriä kertyä. Tosin se on sit todella jyrkkää nousua koko matkan. Joo. Mut mieko laita ropelit räpsättämään, niin siinä on sit se menemisen meininki, niin kun se sanoo tää yks Aarnio, taikka PKK. Siitähän me on kaikki nää oppinut erilaiset harjoitusmenetelmät, et niitä noudattamaan sitä kävelyä vaikka veen päällä. Ihan varma. Juu, varsinkin talvella, kun ne on järvet jäässä. Tätä seuraavaa toivelevyä on toivonut salaperäinen nimimerkki Jukka H. Helsingistä. Perusteluissaan Jackie mainitsee muun muassa sen, miten kivasti tällainen 80-luvun soundi svengaa vielä tänäkin päivänä. Voi, mähän alan kuulostaa ihan vanhalta kävyltä ja kalkkikselta, manailee Jukka kirjeessään. Tytöt nyt vaan olivat tuolloin vielä nuoria ja kauniita ja pojat ainakin rohkeita. No ei ne härjäkset niin kipeitä tehnyt.
kuin se kauhean paksu varsi. Mitä se varsiharja tunki toisen kaverin takapuolelle? Mut sitä saat mitä tilaat, niin kuin laulussakin sanotaan. Kun pakkoks mun oli siinä sun silmien edessä pillistellä. Olliko se settu? Tai oikein niinku esitellä näet mun erogeenisiä alueita. Älä esittele mitään tässä. Mut sen verran saat olla kyllä jeesata ja jelpiä, et saadaan se luudan varsi poistaa mun pakaroita. Auta nyt miestä mäessä, hei sen verran jeesaa kaveria. Jos mä nyt tälleen niinku levittelen, niin näkyyks mitään? Onks se ihan ummessa? En tiedä, kun mulla on silmät kiinni, mutta sulla on kohta molemmat eikä tummes, kun mä tinttaan sua turpaa, josta hinasta sun hanuris johki muualle kuin mun sylis. Joo, mut kun sä et niin sopivat, niin satuit siihen just oikeeseen aikaan. Looky here, my friend. This is the right time. Looky, looky. Oonhan miestä välly Anusta välillä koittanut kosiakkii, mut Anusta. Kosin, se siinä mummosa luo läks taas tilkkutäkkiä kutomaan tai ompelemaan, et se jäi palo se Antero yksikseen, kun kykloopi silmä. Et tiiä häntä, mitä tässä tapahtuu, kun ne tulloo itävaltalaiset naispujottelijat toisipäin tuot rattaa laskettelemaan. Tästä voi laskea yhtä hyvin kuin nousta. Juu, niin niin näytä, vaikka sitten, miten se pannaa suuko oikein aletaan sitä siemensyöksylaskua harjoittelemaan, kun siihen vielä onkin mestari. No, Nagano alkaa olla jo kuitenkin nyt niin lähellä, että lienee vähintäänkin aiheellista soittaa tulevien talvikisojen virallinen fanfaari, jota toivon mukaan kuullaan muutaman kerran myös suomalaisissa mitalijuhlissa ja palkintojen ja kohtilaisuuksissa. Sävelmän I Can't Get No Ethno, But The Gold Medal Is Mine on säveltänyt Randy Belfield ja levytyksestä vastaa maineikas luxemburilainen Euroviisu death metal -yhtye Silly Willie and the Chainsaw. Niin, no, ei nyt Naganossa, mutta Imatralla puri siihen siilitukkasimoon tai hepatiitti hentsuu se, kun mä sille sanoin, että lähde länteen, go west ja muuta vaikka mullua asumaan. Kun sehän on ihan siellä itärajalla se Imatra, joo, kyllä. Eli Länsi-Venäjä. Mut jumalaut, et siellä on sit sulosta jätkää ja jätkänpätkää kuule joka lähtö. Sinäkö sen tiedät, jos joku? Et yhtä villimeno oli viimeeks Viipurissa. No mitäs Viipurissa? Kun siellä oli viime kesä se kansainvälinen go-go-poikien kokous. Et koko viikko kuule tanssittiin letkujenkkaa. Mut mitä helvetin ilo oli ekaks ajaa vittu 500 kilometriä johonkin pimeeseen perseenreikään. No hei, Pyykönniemme ei tämän perseenreikään. Ja sit lähtee taas posottelemaan takas stadiin. No näin tää oli suunniteltu. Pikkuhiljaa just rupes alkaa niinku vasta viihtyä tää takahikeä. Täällä on tuolla päistä selvästi. Tuskin unohdus. Repe on edes ajon kunnossa. Sitä mä en tiedä. Kun se taisi löytää täältä jonkun jenkamutteri. Ai niin. Ai kuka se kultakurri oli siellä paskahussin takana polvillaan kurkistelemas? Kuka? Kuka se on? Se nyt oli vaan mun entisiä tuttuja tuot yhdessä paikkaa. Tai kyllä te siitä Samista ootte juttuja varmaankin kuullut. Kenestä Samista? Siitä tästä Säynevirran Samista, eli Säykästä. Joo. Tarja joku ystävä. Kun se asuu nykyisin täällä ihan lähellä, se jäykkä säykkä. Ja halus nyt tietysti tulla vaan moikkaamaan, kun ei se siitä yhdestä harakasta oikeesti edes kiinnostunut. Kun se on jo vanha akka, se Tarja. No, ja mulle, kun just tehtiin tää kasvojen kohotusleikkaus tohtori Bernan yksityissairaalassa. Ja samalla pikkasen jatkettiin jöpötyttä. Semmosia leikkauksia. Ja tehtiin siitä oikein jortikka. No, kuulostaa komealta. Et ryppyrepes tuli kertaheitolla piukka poju ja puolta nuoremman näköinen. Okei, Mela Heikki. Ja nyt se on Samikin sit kiinnostunut stylaamaan mun kanssa. Kun se on oikein ketale ja ketuvitkale. No, minä nyt kuitenkin kiitän moninkertaista olympiavoittajaa ja maailmanmestaria hiihtoruhtina Santsa Halosta mahdollisuudesta vierailla täällä Pyykönniemen Disneylandissa. Joo. Toivotaan tulta ja tappuraa ja oikein todellista taistelumieltä mukaan sinne sankarisamuraiden ja kauniiden geishojen kaukaiseen maahan Japanin Naganoon.
Ja kuunnellaan vielä yksi hiihtomestarin eli Pyykönniemen Iggy Popin oma levy Toive. Hienosti tähän loppuun sopiva styge Last for Life, elämän himo. Näkemiin, kuulemiin ja moi, ja Naganossa tavataan. Joo, mut ei tää kustaakko, tähän on kuivunut. Eikö? Ei näis haalareissa ole sepalusta. No mitä siinä on tommonen? Sie et aina uskoa, kun minun sanon, että tää onkin niin tuota paskaa. Paskaa? Minulla on vatta jo valmiiksi kuralla, mut sit on köykäsen piihtä.